Jesse on ollut Norjassa käymässä. Ihan sika hyvän näköistä kuvaa. Kannattaa ehdottomasti käydä katsoa Jessen vlogit. Kello 8. Semi-okosti nukuttu. Vaatii vähän tuttavuutta. Vähän niin kuin tämmöisessä riippumatossa nukkuisi. Se on tosi mukava sitten, kun tähän pääsee. Aika harvinaista siis aamulla herätty tällä teltassa, että on tosi hyvä ilmaus. Johtuu siitä, että tässä ei ole siis käytännössä sisäteltta ollenkaan. Tässä on vaan siis tämmöinen hyttysverkko ja ulkotelta. Piti kääntyä tuossa keskelyötä toisinpäin, koska tämä viettää vähän toiseen suuntaan. Nukuin täällä vähän niin kuin väärinpäin, mutta ellei tälle oikein hyvä. Sitten on aika jättää tintsille kylä taakse. Lähtee metsästä aamupalaa jostain. Jotain sempeläolosta tiedossa. Mulla on ihan sama, kunhan saa kahvia, niin pystyy jotenkin heräilemään. Ai niin, mun rillit. Mä voisin kyllä ottaa tuolta messiin. Pystyy ehkä ajaa autoa vähän paremmin. Nyt on tämmöset kesäkelit. Lämpötila käy itse semmonen, että tänään tulee varmaan aika lämmin päivä. Kello 8 ja täällä on nyt jo sangen viitsikeli. Jos yks kiue. Täällä on stankkuu tiukemmat bileet teille. Seuraava määränpää tällä Suomen pienellä roadtripillä on Pori, Pori Jatsit, mutta ennen kuin mennään Poriin, niin napataan Risto kyytiin tuosta matkan varalta Salosta. Metsin maita. Haluaisit sä ajaa? Pistetään Risto rattiin, koska metsi on niin finaalissa, että me ollaan tuolla jossain tien poskes muotoja. Oot sä ajanut tätä koskaan? Oot. Hei parolla! Pääsimme perille asti. Moi. Moikka. Moikka. No, päästiin tänne Poriin. Etsi on ihan tiltissä vielä viime yön jäljeltä ja nyt on kyllä tarkoitus vetää tossa tirsat ennen kuin me lähdetään jatsille. Mutta nyt me päästiin tähän meidän mamman pihaan. Isomamman talo, jossa me nukutaan. Päikkerit vedetty seuraavana Pori Jatsista maku, mutta sitä enemmän pysähdytään kyllä tossa Beer Hunterissa jossain matkan varrella. Katsotaan muuten yhtään, missä se on. Tästä jonnekin tonne. Semisti hukas täällä Porissa, mutta kyllä nyt suurin piirtein tietää, mihin me ollaan menossa. Ilapää artisti, mitä nyt me ollaan ainakin menossa, Tsigaa Yamiroguea, jota kumpikaan ei nähnyt aikaisemmin livenä. Ja aika siistiä päästä se vihdoinkin näkemään. Sitten lisäksi siellä on Herbie Hancock ja jotain muita tämmösiä vanhan liiton raakkoja. Tää on nyt mulle 3. kerta Pori Jatsilla itellä Ristolla ikka kerta. Esimerkiksi täällä on vähän erilainen festari, kun mä oon täällä Beer Hunters. Tuolla on paikallinen Juha Tapio, ainakin sen kaima serkku, veti sen hittejä tuolla. Jokilaivassa sinne varmaan joku jotain jatsin nypläjiä tossa vähän myöhemmin on tulossa. Seuraavaksi Jatskatu. Me ollaan suoriutumassa tonne Kirjurin luodolle, mistä me haetaan sitten tuota meidän liput. Ja häviliput oli 70... Mitä se oli? 78, 76, jotain semmoista. Ei ollut kauhean paha. Ensimmäinen luvassa rannekkeen vaihto, me saadaan tosta meidän lippuja vasten meidän rannekkeet. Täällä on 3 lavaa. Lokkilava, jokilava ja sitten päästage. Nyt me ollaan varmaan menossa tonne... Ai mitä? Tässä sijaittiin ilmaiseksi Bon Aquan mansikka kiivi, mitä kivenäisvettä. Mutta tää on kyllä, siis tää on tosi hyvää, mutta tää on kyllä jo siinä rajalla, että tää on niinku ihan limppari. Kivenäisvesi on niinku ehkä jotenkin aika etäinen kokemus tästä, mut hyvä. Tosin kun päästiin tänne näin, niin pitää hoitaa safkapuoli kuntoon. Täällä on itseasiassa aika hyvä safkavalikoima. Katsotaan minkälaista tuotetta tuolta on saatavilla. Lammasburgeri, kiitos. Lammasburgeri. Sandro Burgerit tuli syötyä, vahva suositus. 5/5 oli kyllä maku. Ei mennä ihan pysy käsissä, mutta niin tää festen ruoka nyt yleensä onkin. Tossa takana on toi piknik-alue. Kipeästi jengi ei tullut täällä, jaksaa ihmetellä täällä kyllä, että jatsi kiinnostaa näinkin paljon. Siellä Herbie Hancock tällä hetkellä esiintymässä. Tää on varsin kokeellista kamaa ja nää kaikki jengit täällä on sitä kuuntelemassa. Ihan pelkästään popille ja rockille ei oo kysyntää, muutakin jengi kyllä diggailee. Täällä on ihan täydellinen ilta-auringon paiste tällä hetkellä. Herbie Hancock lopetti äsken. Kot lähtee Yamiroguen keikka soimaan. Mitkä odotukset, Risto? Erittäin kovat. Erittäin kovat. Tuolla on siis lava aika korkealla, saa nähdä miltä se sitten näyttää lopulta. Jengi tänne rupeaa pikkuhiljaa pakkautua aika paljon. Ja katsotaan mitä JK meille tänään tarjoaa bändissä Yamiroguen kanssa, joka on siis käytännössä JK.
Oli ihan hyvin nukuttu yö, vähän paremmin kuin se edellinen. Sähköt takana, jatsit takana, rannekkeet siitä muistuttamassa. Nyt me lähdetään tuonne Porin keskustaan vähän aamupalalle ja sen jälkeen me nostetaan kytkytä takaisin. Paitsi että ensin pitää syödä lähtöjätskit. Tässä matkalla piti tietysti kuitenkin pysähtyä kyläpelimannissa, joka on tässä Humppilassa. Humppilan lasi on tosta vielä vähän eteenpäin. Tää on semmonen paikka, missä me aina, silloin kun me oltiin skidejä, mentiin mammalle ja faarille, muun muassa jouluja siellä paljon viettämään muuta semmoista, niin the place to stop, koska siellä oli siistejä haitareita seinillä ja siellä oli itseasiassa aika makea. Siellä on pikkuauto myymälä. Vähän ränsistynyt paikka nykyään. Tuossa on ollut huoltoasema, jota ei enää siinä oo, ja se on varmaan hiljentänyt aika paljon tämän paikan kysyntää noin niinku muuten, mutta meitsillä on ihan hullut nostalgiapärinät nyt kun päästiin pitkästä aikaa pysähtymään siellä. Oli siistiä vihdoinkin nähdä Jamiroquai livenä. Keikka oli musiikillisesti ja äänen toistollisesti 5-5, esiintymisellisesti ehkä 3-5. JK oli ollut just selkäleikkauksessa ja se valitettavasti itse asiassa näkyi tossa, mutta tietysti kaikki sympatia JK:n puolelle. Thus concludes mun pieni Suomi-turnee, mutta pieni Keski-Euroopan turnee on tuloillaan siitä pari viikon päästä lisää. Tällä viikolla luvassa vielä kaikennäköistä musajuttua, 5K-spessua, Tubeconia ja what have you. Stay tuned, kiitti kun katsoit tämän videon, nähdään taas, moi! Die, slay, me, baby.